Hyvää huomenta. Jalkapäivä ja mä näytän nyt mun lämmittelyt, eli yleensä joka treenissä, minkä teen, niin teen saman lämmittelyn. Oli sitten jalkapäivä tai käsipäivä tai rintapäivä tai ihan mikä vaan, niin aina sama lämmittely. Aloitan se sillä, että otetaan juoksumatto ja juostaan painon kanssa. Paino kannattaa alkuun ottaa tosi pieni, koska tää on yllättävän raskasta. Juostaan minuutti 30 suunnilleen paino ylhäällä. Sitten laitetaan 20 sekuntia, 10-20 sekuntia alas, huilataan vähän ja sitten uudestaan noin 30 sekuntia. Ja se tehdään 3 kertaa. Eli sit kun on saatu juoksut tehtyä tai ensimmäinen osio, niin sit heti perään 17 punnerusta. Silleen vielä, että se sama paino ja kanssa sä juoksit, niin laitetaan selän päälle. Sitten kun on punnerrettu, niin tähän punnerukseen perään pystypunnerus heti siihen perään ja 8-10 toistoa. Sitten pystypunnerusten jälkeen vielä hauiskääntö. Eli nämä 4 settiä juoksumatolla painon kanssa. Sen jälkeen 17 punnerusta painon kanssa. Sitten pystypunnerus ja hauiskääntö. Niin 3 kertaa tää setti. Niin siinä on aika hyvä lämmittely sitten oikeaan treeniin.
Ei tarvi ähkiä oman kestävyyden mukaan totta kai.